päivää taas kaikille YouTube- ja JVC-podcastin kuuntelijoille. Ja nyt on jakso 10 ja tänään meillä on teemana niinkin polttava aihe, joka tulee herättämään monenlaisia tunteita. Ja mä otan tämän aiheen käsittelyyn monestakin syystä, mutta tämä aihe on mun podissa tällä hetkellä roustaamisen aihe, joten koska tämä on niin paljon tunteita herättävä aihe, joten mä otan tämän roustaamisen aiheeksi, joten nyt mä annan ennakkovaroituksen. Tämä jakso saattaa sisältää niin paljon mielensä pahoittamisen riskejä niille ihmisille, jotka saattaa herkästi pahoittaa mielensä, joten jos olet erittäin mielensä pahoittava henkilö ja pahoitat herkästi mielesi, niin älä jatka tämän podin kuuntelua tästä seuraavasta pätkästä eteenpäin. Tämän podin teema on lastensuojelu. Ja aloitetaan tämä podijakso. Ja miksi tämä lastensuojeluaihe on niin polttava, niin tämä koskee niin monia ihmisiä niin monissa asioissa, että miksi mä haluan pistää tämän eetteriin, miksi mä haluan pistää tämän roastin alle, koska ihmisiä kohdellaan väärin tämän takia. Ihmiset lokeroidaan, ihmisistä tehdään ennakoivia ilmoituksia niin hyvässä kuin pahassa. Ihmisistä saadaan tietynlaisia mielikuvia niiden käytösten perusteella. Ihmisistä tehdään omanlaisia johtopäätöksiä ja ihmisistä voi tehdä niin kuin monenlaisia tulkintoja ja kaikkea muuta. Kun ainoa peruste on se, että sun oikeuksia ajettaisiin ja sen muksun oikeuksia ajettaisiin. Tai sanotaan tässä tapauksessa, että muksun oikeuksia ajetaan ja näin edelleen. Ja sitten se lainsäädäntö, mikä siinä on myöskin, niin toteutuisi jossain kohtaa edes hyvin, niin se ei toteudu. Se ei toteudu molempien vanhempien kohdalla edes millään tapaa oikein. Ja mua niin ärsyttää tämä koko vitun systeemi tällä hetkellä, että mä otan tämän roustaamisen alle siitäkin syystä, että tämä ei ole millään tavalla kummaltakaan osapuolelta, oot sä sitten kumpaa sukupuolta tahansa tai muuta sukupuolta edustava millä tahansa perustein, niin ei se tämä ei poli sun asemaa millään tavalla hyvin. Ja sitten se, että tässä on niin paljon semmoisia kehitysaukkoja, mitä pitäisi kehittää monellakin tasolla. Okei, mulla on sanotaan nyt tässä viimeiseltä ajalta itseltä vähän henkilökohtaista kokemusta näistä asioista. Ja mä voin sanoa, että ainakin Keski-Uudellamaalla on ihan helvetisti kehitettävää näiden asioiden suhteen, mutta ei siitä se enempää. Mutta sitten taas jos puhutaan ihan yleisesti, niin mä voin sanoa, että näitä ennakoivia juttuja, mitä tehdään näissä jutuissa, on aivan helvetin perseestä. Mua ärsyttää se, että jos sä oot vaikka lapsen toisen vanhempi, eli tässä tapauksessa jos sä oot vaikka isä, niin sua ei kuulla yhtä paljon, kun vaikka sitten taas lapsen äitiä kuullaan 100 kertaa paljon enemmän kuin sitä lapsen isää. Ja tämä ei mun mielestä toteudu siinä määrin tarpeeksi hyvin kuin se, että
että niin kuin, kyllä se äiti saa saatana sanoa kyllä sinne ihan mitä tahtoo. No okei, mä ymmärrän, se on se ensisijainen vanhempi totta kai, mä ymmärrän sen, mutta kun se, että kyllä isänkin pitäisi tulla kuulluksi yhtä lailla, koska tämä nykyaikainen tasa-arvoisuus pitää olla siinä tapetilla myöskin, niin jumakauta, se ei toteudu näissä hommissa yhtään hyvin. Ja sen takia tämä päätyy nyt roasteriksi tänne hommaan. Olkaa te ihmiset mitä mieltä tahansa, mutta tämä on täysi fakta. Ja mun mielestä niin kun, tämä on semmoinen asia, mitä ei voi sivuttaa näissä hommissa. Ja niin kun, mulle on nyt ihan tässä vaiheessa ihan se ja sama, onko siellä mielensä pahoittajia. Mutta kun rupeatte vähän itse ajattelemaan asiaa, niin tämä on niinku semmoinen asia, mitä te ette voi kieltää, kun te mietitte asioita vähän aikaa tarkemmin. Nämä on semmoisia asioita, mitä te ette voi kieltää, että mä en olisi niinku puhuisi totta. Ja sitten taas kun mietitään, niin siellä on mietitty, että mitä jos näillä ei olekaan ihan kunnossa olevia, mitä jos näillä ihmisillä ei ole kunnossa olevaa parisuhdetta, niin meidän pitää sijoittaa nämä sitten johonkin kiireelliseen avohuoltoon tai johonkin kiireelliseen sijoitukseen tämän parisuhteessa olevien vanhempien lapsi pitää sijoittaa kiireellisesti johonkin sijoitukseen. Ei! Ja sitten tässä kohtaa tullaan kysymykseen siihen, että tässäkin on tehty taas niin kuin väärin lapsen vanhempia kohtaan, koska on tehty omanlainen johtopäätös ja näkemys siitä, että niin kuin vanhemmat ei ole mukamas kykeneviä niin kuin hoitamaan mukamas lasta, vaan sen takia, että vanhemmat asuu erillään eri paikkakunnilla ja että vanhemmat ei ole parisuhteessa sillä hetkellä, että molemmilla on omaa aikaa ollut, niin tilannehan voi olla aivan toinen siinä vaiheessa sitten, kun se lapsi tulee. Niin tässä on näkemyseroja. Niin sitten niin kun ruvetaan tekemään tämmöisiä, että niin kun, joo, me ruvetaan tekemään nyt tämmöisiä diagnooseja tässä, että ruvetaan kirjoittaa vähän tämmöisiä ennakoivia lasuja, että isä on vähän seinähullu ja äiti ei kykene huolehtia itsestään ja määrätään äidille vähän lisäapuja ja iskä määrätään sitten tekemään X ja X ja X juttuja ja iskälle ei kerrota näistä ja näistä asioista, äitille kerrotaan tästä ja tästä asioista ja näin edelleen. No, kenelle tämä kuulostaa tutulta? Kuka pystyy samaistumaan tähän? Mä kysyn nyt teiltä kuuntelijoilta, kuka pystyy samaistumaan tähän? Ja jos siellä on ihmisiä, jotka pystyy samaistumaan näihin tilanteisiin, niin pistäkää tonne kommenttikenttään ihan oikeasti. Mua rupeaa vituttaa sen verran paljon tää homma, että mä haluan ison muutoksen tähän hommaan. Ja jos teitä on paljonkin siellä, teitä ihmisiä, ketkä on saanut kokea tämmöistä paskaa, niin ihan oikeasti laittakaa koko kommenttiosio täyteen. Mä haluan nähdä, kuinka moni ihminen on saanut kokea tämmöistä paskaa. Ihan sama nyt tässä vaiheessa, jos siellä on mun jotain entisiä kiusaajiakin, jotka on saanut kokea tätä paskaa tai jotain muuta. Mutta se, että mä nyt veisaan siitä, jos siellä on mun entiset kiusaajatkin mukana kuuntelemassa tätä mun podia, niin mä nyt veisaan siitä. Mutta pointti on tässä se, että nyt kaikki, jotka on saanut kokea tuommoista, niin on samassa lähtökuopissa ja samoissa tilanteissa, koska tämä jakso on pelkästään tälle asialle roustaamista varten ja sille, että te saatte jakaa nyt niitä teidän kokemuksia tämän asian tiimoilta. Ja se, että ootteko te sitä mieltä, että toi asia pitää myöskin parantaa teidän asioista tai tältä alueelta. Ja toinen juttu on tämä, että sitten kun näitä asioita yritetään puida isommalla porukalla,
niin sitten sut niin kuin jotenkin jätetään kokonaan ihan ulkopuolelle. Se on niin kuin mun mielestä ihan perseestä. Mä oon huomannut sen monta kertaa, että niin kuin esimerkiksi nyt tässä viime aikoina, kun mä oon koittanut tuoda niin kuin vaikka jotain mun omia ajatuksia esiin liittyen näihin asioihin, niin se ei niin kuin ole kuulemma sille, en mä nyt tiedä, ei me nyt oikein voida ottaa mitään kantaa näihin asioihin, että kun meillä nyt on pääsääntöisenä ensin hoitaa nämä äitin asiat tästä pois alta, että katsotaan noita asioita sitten vähän jälkikäteen myöhemmin. Ja sitten myöhemmin, kun käy ilmi, että näitä asioita ei ole koskaan puitu, ja sitten mulle ei ole koskaan tullut ainuttakaan vitun lappusta, esimerkiksi itselle, niin tästä käy ilmi, kuinka hyvä kommunikaatio vittu oikeasti molempiin vanhempiin on koko vitun alueella ja koko vitun tilanteeseen nähden. Mä olen jättänyt käyntikortteja, että muhun saa yhteyttä ja muhun pitää ottaa yhteyttä tämmöisissä asioissa. Toinen on se, että mä olen sanonut aina, että mulle saa soittaa ja mulle pitää soittaa, jos käsitellään jotain tärkeitä asioita. Niin miten tässä asiassa on menetelty? Tässä asiassa on menetelty aivan päin vittua, lyhyesti sanottuna. Ja sitten tässä ei ole toimittu pykälien mukaan, ja tässä on lyhyesti sanottuna menty myöskin aivan niin kuin suoraan sanottuna aivan helvetisti niin kuin mettää. On menty aivan mettähallituksen puolelle tämän koko homman kanssa. Siellä on tehty ihan niin kuin laajamittaisesti erinäköisiä niin kuin mielipidejohdannaisia molemmista vanhemmista. Siellä on tehty omia johtopäätöksiä, siellä on tehty niin kuin aivan harhaanjohtavia päätöksiä, siellä on tehty ihan kaikkea. Ja mä ymmärrän se, että vaikka niin kuin olisi kuinka niin kuin semmoinen tilanne, että niin kuin, joo, me mietitään teille kaikkein parasta niin kuin vaan teidän omien etujenne hyväksi, niin me yritetään vaan auttaa teitä ja niin edelleen, mutta ei me voida yrittää niin kuin millään tavalla ajaa teidän etuuksia, jos te ette itse ole yhteistyökykyhaluisia, niin milläs me sitten ajetaan teidän etuuksia? No vitustaks minä tiedän, mutta kun ongelmat ei ratkea sillä, että meidän etuja ja meidän niin kuin ongelmia ratkotaan jossain verkostopalaverissa sillä, että meistä tehdään miljoona niin kuin saatana muuta omatakeista johtopäätöstä ja vittu sit niistä meitä ei tiedoteta näistä, niin joo, terve. Ja mitähän muuta tähän sanoisi vielä. Ja sitten eniten vituttaa tää se, että niin kun nämä asiat kulkee niin kun mun korviin niin kuin kolmannen käden kautta. Niin tääkin on erittäin kivaa. Niin periaatteessa mut jätetään niin kuin ulkopuolelle kaikesta. Ja se ei ole yhtään kivaa. Ja nyt tuleekin tää kaikista rankin rousti tähän loppuun. Nyt hyvät sosiaalihuollon ihmiset koko Suomessa, korjatkaa nämä teidän ongelmat ja oikeasti mitä tulee teidän lastensuojeluun, niin teidän tulee kuunnella myös molempia vanhempia ja myöskin teidän tulee myöskin yhtä lailla kuunnella molempien vanhempien mielipiteitä. Te ette voi tehdä ennakoivia ilmoituksia tosta noin vaan tilanteiden perusteella, vaan teidän tulee myöskin kunnioittaa molempien vanhempien mielipiteitä. Teidän tulee huomioida myöskin molempien vanhempien periaatteet, mutta myöskin kunnioittaa molempien vanhempien periaatteita. Se, että jos tilanteeseen nähden toinen vanhempi puhuu enemmän kuin toinen, niin se johtuu ehkä siitä,
että toisella vanhemmalla voi olla vähän rankempaa kuin toisella. Ja se, että jos toinen vanhempi ei saa suutaan auki, niin se voi olla merkki myös siitä, että se toinen vanhempi on pyytänyt ehkä sitä toista vanhempaa puhumaan enemmän heidän asioistaan. Ja tätäkään ei ole koskaan huomioitu niissä tilanteissa, niin tämä on iso ongelma teidän piireissä. Te ette ehkä tiedä taustoja, ihmisten taustoista, ja se on toinen asia, mikä teidän pitää korjata. Te ette tunne ihmisten taustoja, te ette tiedä ihmisten parisuhdetilanteesta hevon vittua mitään, joten te ette voi tehdä oletuksia, te ette voi tehdä tommosia perättömiä ilmoituksia tosta noin vaan, joten nyt kriittisesti sanoen korjatkaa lyhyesti sanottuna teidän asenteet ja korjatkaa vähän teidän luonteitakin, koska mä oon tällä hetkellä suoraan sanottuna itse henkilökohtaisesti hyvin pettynyt koko tähän järjestelmään tällä hetkellä. Ja mitä mä olen saanut kuunnella viime aikoina, niin uskon, että aika moni muukin on pettynyt tähän järjestelmään, enkä vain minä, niin ihan oikeasti meitä on monia muitakin, jotka on saanut tätä paskaa kohtelua osakseen, niin nyt mä puhun itseni että muiden suulla, korjatkaa näitä hommia isolla kädellä. Teidän suhtautuminen meihin asiakkaisiin ratkaisee paljon enemmän kuin teidän niin kuin typerät ennakoivat ilmoitukset. Suhtautuminen on asiakkaisiin paljon tärkeämpi kuin se, miten te teette teidän ilmoituksia. Kiitos, olen puhunut. Jos heräsi kysyttävää, jätä se tuohon mun YouTube-kommenttikenttään, niin voidaan ehkä neuvotella asioista lisää. Kiitos.